Elsa. Hei, nyt mua kuulee. Monet ne sua kyselee. Mä koitan jaksaa kaiken antaen, mut miksen kuitenkaan sua nähdä saa? On meitä vain me kaksi, vain sä ja mä. Kuinka me selvitään? Lumiukko tehtäisiinkös? Ei tulla saa, ei nähdä saa. Tyttö kirtissä ole ainiaan. Tuskaa et saa. Sä paljastaa, voi yksikin virhe kaiken kavaltaa. Tää yksi päivä vaan, tää yksi päivä vaan on tuskaa odottaa, on tuskaa odottaa. Vartijat ne aukaista, nyt saa. Kyltissä ole ainia. Yksin ei sillä sieltää. Nyt ei tunteitaan saa paljastaa. Täytyy kiiruttaa nyt, huominen jo muistelee. Kun ensi kertaa ikuisuuteen. Ensi kertaa ikuisuuteen. Mikä hei, minä. Hei. Näytät kauniilta. Kiitos. Niin näytät sinäkin. Tai siis et ainoastaan näytä, vaan olet todella kaunis. Kiitos. Ylinnätareus! Teidän korkeuteni, oletteko kunnossa? En. Tuolla! Ottakaa kiinni! Pysykää loitolla! Pysykää pois! Hirviö! Hirviö! On hyiset vuoret, ne lumiset, niin hanki hohtaa hehkuen. On linna niin yksinäinen, sitä yksin hallitsen. Ja tuuli ulvoo niin kuin myrsky sisälläin. Siellä pysy ei, vaikka tahtoisin. Ei tulla saa, ei nähdä saa, kiltti tyttö, sä ole aina vaan. Ei paljasta saa tunteitaan, se jäädä saa. Taakse jää, en tätä voi pidättää. Voimat mun, ne koetellaan.
nyt mä oon. Pystyisin tällaiseen. Mä pyydän anteeksi tapahtunutta, jos olisin tiennyt. Ei hätää. Ei tarvitse pyytää anteeksi. Mutta voisitko poistua? Ole kiltti. Juurihan mä tulin. Sinä kuulut Arendeliin. Niin sinäkin. En. Anna, minä kuulun tänne. Yksin. Voin olla oma itseni. Satuttamatta ketään. Siitä puheen ollen... Hetki, mikä tuo oli? Hei, mä oon Olaf, mä pidän lämpimistä haleista! Olaf? Sä teit mut, muistatko? Ja sinä elät? Siltä tuntuu. Ihan kuin se, joka tehtiin lapsena. Niin. Me oltiin aina yhdessä. Ja voidaan olla taas. Ei voida. Hyvästi, Anna. Elsa, odota! Ei, yritän vain suojella sinua. Tietysti osaat. Minä tiedän sen. Kun ensi kertaa ikuisuuteen voit sä pelkäs unhoittaa. Tunnen myrskyn mun sisällä. Sinua. Tosi rakkauden teko sulattaa jäisen sydämen. Rakkaus sulattaa. Rakkaus. Tietysti. Elsa. Rakkaus. Miksi toit minut tänne? He olisivat surmanneet teidät. Mutta olen vaaraksi Arendellille. Hae Anna. Anna ei ole palannut.
Etkö voisi lopettaa talvea? Palauttaa kesän? Pyydän. Etkö ymmärrä? En osaa. Käske heidän päästää minut pois. Minä teen voitavani. Kanssani oot, kas kun yhdys ollaan, se mun paikka parhain on. Kas kun yhdys ollaan, juhlaa suurta sen mulle on. Ja kun yhdys ollaan, aika parhain. Kun yhdessä ollaan, hetki parhain se on. Nyt kun yhdessä ollaan, hetki kallein on se vain. Hei Elsa! Hanna, mitä sinä täällä teet? Etsin perinteitä. Ja mitä sinulla on päässäsi? Mun viikinkikypärä. Ja tämä oli mun shamaanin viitta. Louhen tassut. Löysin ne kirstustani. Mitä sinulla on? Hansikkaita vaan. Just, pinnukaupalla satinisormikkaita. Oi. Jep, tervetuloa maailmaani. Hei. Kukas tämä tyyppi on? Oh, herra Jörgen Björgen. Se oli todella hyvä kuuntelija. Anna, miten voisimme löytää perinteitä täältä? Paitsi että... Mikä se on? Katso sisälle. Oh, eli ylläri oli, että kaikki lähtivät. Hei, omaapa on häpeänsä. Kuka edes kaipaa isoja juhlia? Kristoff. Mulla on teille pientä piristystä. Mun mieluisin perinteinen peikko... Perinne. Mm. Alkoiko kiinnostaa? Toki. Selvä. Se alkaa kutsumusiikilla. Balladi rähmä päästää. Rakasta balladeja! Joulukuun tullen, kun yhteen taas käymme me peikkoa muuatta muistelemaan. Kuka muistaa vanhaa ystävää, on hilpeä Veikko tuo rähmäpää. Tempo. Mä muistojen polulta muotonsa kaivan ja ruohoa nenäänsä käyn tunkemaan. Nenään? Näin muodon sielun Veikko saa. Wow, karski. Oi rähmis oot pahkaa. Sitten nuollaan sen otsaa ja toivotaan. Seuraava. Elsa, sun vuoro. Hälä nyt, aito jäkälä. Sä oot prinsessa, sun ei tarvi. Hyvä on, ei järin kuninkaallista puuhaa tajuan. Mut ootas, kun maistat mun perinteistä rähmissoppaa. Se voi haista märälle mäyrälle, mut maku on taivaallinen. Kiitti, ei tarvi. Tuhti aamupala. No, minä muistan, siitä kauan on, kello joulun soi. Kaiun kaikki kansa kuulla voi. Minä muistan sen, miltä se tuntui niin. Kello joulun sen toi. Kello joulun sen toi. Mutta joulukello soi valtakunnalle. Entä meidän perhe? Kun portit suljettiin, emme olleet ikinä yhdessä. Elsa! Olen pahoillani, Anna. Minun takiani meillä ei ole jouluperinnettä. Elsa, odota!